Morjesta. Ja nyt on tällainen taivaan sininen jalokivi. Ja tässä on jo vähän raaputettu tai raaputtunut. En tiedä, onko tämä meikäläisen käsittelyssä raaputtunut vai oliko se jo valmiiksi. Mutta jees. Ja raapuskolikkona on yksi rupla. Ja tuosta näkyykin, että siinä on nolla lopussa, niin siinä ei ainakaan voi olla voittoa, niin aloitetaan siitä. Tai no voi sitten ensin nämä voittonumerot kyllä raaputtaa. Kaksikymppinen on ihan hyvä numero, no muuta ei ole niinkään. Neljäkymmentä. Eli kolme kappaletta kakkosella alkavia osia, tällä olisi kaksi kappaletta kaksikymppisellä alkavia, eli no en tule laskemaan todennäköisyyksiä sen enempää vierestä. Ja ei voittoa. No, näin kävi tällä kertaa sitten, niin kuin yleensä muutenkin. Se on moro.